Tänään Ritarin kokkikoulussa luvassa, kuinka teet kanankoiven pannulla? Kanankoipihan normaalisti tarvitsee uunissa semmoisen 30-40 minuuttia aikaa, että se kypsyy ja ainoastaan uunia ei ole siinä lähettyvillä. Niin nyt meikäläinen näyttää, että miten meikä tekee kanankoiven. En suosittele vegaaneille. Elikkä tähän tarvitaan kanankoipi. Tämmönen näin. Ja sakset. Aloitetaan ihan sillä, että otetaan tästä kanasta tälleen kiinni ja raksautetaan se nui. Siitä alkaa lähtemään näitä luita tälleen, kun ihan rajusti vaan repii tuota. Noin. Eka kerta saattaa olla jollekin vähän ällöttävää ehkä, kun tämä on kuitenkin tämmönen raaka kana, mutta kannattaa ihan rajusti vaan ottaa. Ja sitten nämä lihanpalaset, tämä on aika tiukasti kiinni, niin tähän tarvitaan saksia. Näitä ei oikein puukolla saa hyvin leikattua, niin tuosta vaan lähtee vähän, mutta tylsät vähän sakset. Mutta kaikki nämä lihanpalaset niin laittelee vaan lautaselle ja perkkailee näin. Syökää kanaa. Kana on hyvää. Näissä on ihan hyvä käyttää sitten tosissaan ihan ronskeja otteita, että hyi helvetti kestää. Tämän kanssa tämä on just nyt kunnon tämmönen lihankentsä, niin se lähtee hyvin, kun vaan pääsee tuosta, alkaa sitä ihoa repimään taaksepäin, niin se pulskahtaa sieltä. Ihan rajusti vaan nykäisee perkele. Sinne vaan työntää sormia ja tuolta pyörittää. Noin. Ja tää iho paikoilleen, koska se on tosi herkullista tällä tavalla tehtynä. Eli revitään se kana vaan fileeksi. Siihen jää tuommoinen epämääräinen kasa lihakimpaletta. Seuraavassa vaiheessa kannattaa maustaa tää nyt, koska raaka kana niin se imee paljon paremmin mausteet sen jälkeen. Sitä tulee paremmin, niin ei muuta kuin musta pippuria. Itse tykkään ihan reippaasti laittaa mustapippuria, suolaa. Suolakin saa olla aina. Suola on hyvää. Ja sitten mulla on nyt täällä tämmöstä inkivärijauhetta, mikä tykkää itse tästä. Tämä jotenkin aina kanan kanssa sopii hyvin, mutta ihan pelkkä suola ja pippuri toimii. Sitten tuikataan reippaasti oliiviöljyä. Saa ihan lillua siellä, kato niin tulee oikein hyvä. Vähän kääntelee siinä sen jälkeen ja oikein hyvä. Sitten ei muuta kuin pannu kuumaksi ja aletaan kokkaamaan. Riisihän sopii tunnetusti hyvin kanan kanssa, niin laittaa tässä vaiheessa jo riisin keittymään, niin hyvä tulee. Noin. Ei muuta kuin pannu tulille ja tämä nyt on tämmönen, että tämä pystyy jo nyt heittämään kaikki sinne. Jos tahtoo olla ekologinen, niin kannattaa tässä vaiheessa pestä sitten tuo lautanen, niin voi samalta lautaselta syy. Hehehe. Tämä kanojen pirsku on ihan rauhassa Ei tarvitse olla hirveän lämpimällä ja muukin on minimillä tällä hetkellä, niin semmonen 5 minuuttia tuossa öljyssä, se huomaa kun alkaa pinta ruskistua, siis kovertua ruskeeksi, niin silloin alkaa olla herkut kunnossa. Tärkein homma on se, että öljy ei käy liian kuumana, että se ei tirsku ylöspäin. Pitää levyä sen verran pienellä, niin sitten ei palaakaan kana siis mustaksi. Tärkein olla ruskea ja rapsa. Jos tahtoo olla siisti ihminen, niin tässä vaiheessa on hyvä siivota jälkeensä, kun tuo kana tuossa hiljalleen alkaa tiristä. Siis tällä hetkellä se siinä hiljaa tiristä. Niin siivoo jäljet vaikka tässä vaiheessa. Oikein hyvä.
Silloin kun pinta on tuommoinen vaalean ruskea, niin siinä vaiheessa se alkaa olla tosi hyvää jo. Vielä kerran kääntää ja sitten vaan levy kiinni. Jättää ne sitten vaan tuohon pannulle vielä jonkin aikaa imeytymään. Ja itse asiassa, jos tahtoo olla superekologinen, niin käyttää aamun nuudelikuppia siihen syömiseen sitten. Valmiiksi likainen, niin ei mene vettä kato turhaan. Mä heitin riisin tuohon pohjalle. Ja kanat siihen päälle. Näistä kanoista näistä tulee tämmösiä erittäin herkullisia. Vähän niinku nuggettia. Nyt on vielä parempia. Ei muuta kuin nauttikaa. Ottakaa käyttöön ja nauttikaa. Mitä ootte mieltä? Pitäisikö meikä tehdä enemmänkin tämmösiä ruokavideoita? Kyllähän meikä melko mestarikokki olen, että heittäkää peukkuja, jos ootte sitä mieltä. Klikkaa hiirellä meikä päätä tässä näin, niin pääset kuulemaan erittäin mielenkiintoisia juttuja eläinseksistä.